Joo, tämmöisen lähettivät mulle tuolta maisoodalta. Nehän laittoi silloin aikana mulle kanssa näitä maisoodalta, niin näitä... Minähän jaan näitä tämmösiä just näitä Dark Energy. Tuota... Energiajuoma... Juttuja, niin Miitessä ja Tuomassa jaan niitä. Ja näin, niin... Mulla hävisi se edellinen laite. Missä liian muutosa hukku, niin ne laittoi nyt mulle uuden tämmösen. Mai soda, soda make, kuplavettä. Sillähän sitä jatkossa sitten kuplavettä taas tee. Enää mikkästi. Tämä on tosiaan sitä. Olen minä tannut näitäkin joskus testin tehdä. Testin pyöräätte. Tänään kävin piliikillä. Ei sillä ei ole tapahtumia, tuli pitää ensi videojaksolla, että se tuli sinne ihan hyvä kokoinen ahven, niin mutta katsotaan niitä sitten, ja mutta niin piliikillä oli, niin minä nyt seuraavassa laitan pätkeä sitä reisusta, että mitä muuta sillä sitten tapahtui. Mulla ilmestyi sinne jäädä semmonen ystävä ilmestyi sinne jäälle ja se pyöri melko pitkään siinä, kun minä olin piliikillä ja näin nekkästi. Tiellä on kansa. Ystävät on karsinnassa. Nyt niille on oikein tämmöset sohvatyynyt. Näillähän passoo olla, kun oikein tämmöset sohvatyynyt. Ne teidän näkyy. Musta murria, niin tuolla Brunokin nukkuu tuollaisella sohvatyynyllä. Ai. Näinhän se on. Vaimo tiellä mä istuu uamutakissa ja kattoo mitä se kattoo. 2/4. Mutta uusi 2/4 on ihan paska, kun siinä ei oo sitä Jack Power. Näillä sitä on. Juotu tätä maisoodan kuplavettä. Mitä? Mitä? Sanoitko, että haluat ottaa kyllin sulle? Vaimo haluaa ottaa kyllin suun. Vaimo haluaa ottaa kyllin suun. Näitähän on nyt itse asiassa mulla 2 näitä maisoodapulloja, kun sitä edellistä konnistakin on yksilöinen. Onpa sitten varapullo. Tää pystyy 2 pullo. Mutta tuo kuplavesi on minusta parasta janoa juomaan. Jano lähtee niin että sukat pyörii jalassa. Sukat pyörii jalassa. Tässä mulla on sukka. Katsokaa, minulla on tässä 5 sukka. Katsokaa nytten. Sukka alkaa pyörimään jalassa. Sukka pyörii jalassa. Ja kulli ui pipillussa. Kenenkä koira? Niin. Kenenkä se koira se siellä on? Tulitko sinä piliikille? Piliikillekö sinä tulit? Tulitko leikkimään? Nyt minä otan sinun kiinni.
missä sinun kotiin jo? Rakaraan. Katsotaanpa sitä. Tulepa tänne. Tulepa tänne. Perkele, koira varasti minun sohjakaa. Hei, tuoppa sohjakaahan tänne. Tuoppa tänne se sohjakaaha. Ei sinä sitä voi varastaa. Hei! Ei! Ei, oteta sohjakaaha. Sinähän melekone sankari tuolta.